Tiedäks nää, mihin lähdetään, kun haluut lankut ja sarjanat? K-market Lialahti, tai siis K-rauta. K-rauta Lialahti, kyllä. Hyvää päivää lapsukaiset, tänään me katsellaan taas meemejä. Jos te haluatte lähettää mulle meemejä, niin pistäkää niitä tähän Snapchat-osoitteeseen sitten kun mä pyydän niitä, eli joskus ensi kuun alussa. Tänä perjantaina, jos mä saan tähän videon mainokset ennen perjantaita, mä saan tämän julkaistua. Kun torstai vaihtuu perjantaiksi, keskiyöllä tulee uusi Zelda, niin mä etsin sit striimaamassa sitä tällä YouTube-kanavalla, että kannattaa tulla kattoon, se on salee hyvä peli. What the bird doing? Onks tää sun mielestä meemejä? Opintoty... Joo, no. Kyllä se vähän muakin naurattaa. Tässä sulle meemi. Haistakaa vittu, se oli hyvää jauhelia. Se on vitun hyvää jauhelijakeittoa. Mä just söin sitä, se on vitun... Oi jäi sitten... Äijä. Ei maahan mitään. Ei maahan mitään ja vähän kiehahti. Ne on hyviä meemejä. Tämmöllä kyrpää kassalla. Musta tuntuu, että tosta niinku... Siit tulee jotain syytteitä, jos tekee noin. Oh-oh. Oh-oh. Ai mistä lokki tuo ajaa? Toi ei pääty hyvin, jos te vittuilette lokin munille. Mä tiedän kokemuksesta. Lokki on käynyt mun päälle, se on ihan perseestä. No huhuu. No huhuu, ja sieltä rupes soimaan vielä sontsan alla. Mulla oli joku juttu äsken, mitä mä olin sanoo. Mä en muista sitä enää, se katosi mun mielestä. Editointi Juso tässä, terve. Mun piti sanoa, että tiettekö, kun R-kioskilla on se M-ateria, niin miettikää, kun kävelette R-kioskiin sisään ja sanotte sille niin kuin myyjälle, että anna M-ateria. Ei, Jallis. Ja voito päälle, nan. Ja voito päälle, nan. Onks toi aito video? Toi näyttää niin... Siis toi jotenkin toi naaman vääntely näyttää joltain deepfakeiltä. Mitä ihmettiä, Jallis? Monkey. Mä haluaisin tietää, mistä tossa talkshowssa puhutaan, koska siinä on varmasti jotain tosi älykästä, jotain tosi syvällistä, suuremmoista kenties. Black Spider-Man, mitä tekisitte tossa tilanteessa, kun et sä voi lähteä niin kuin ajaan, kun et sä näe mitään? Et ite pistäisin pyyhkiät päälle ja katsoisin, mitä tapahtuu. Sit tiedätkö, spreijaa siellä sitä lasinpesunestettä sen päälle. Se on vielä hyvä, jos on jotain lasolia, niin... Sit se kirvelee jne, et se on... Vittu, mikä paita. Piip, piip. Näitähän tuli Tampereellekin nytte. Alkaa pyöriä noit ruokarobotteja, mutta mieti kun vaan... Ottais tommosen, lähtis juokseen sen kaa, varattais sieltä safkat ja menis helvettiin. Vitun Family Guy Peter, oikeesti siis... Instagramissa näkee jonkun Family Guy-klipin, niin ei ikinä tiedä, että onko se niinku joku oikee klippi vai loppuks se noin. Dreamhouse plan. Hei, tää on mun unelmat-kämppä. Jos mulla olisi kämppä, mikä olisi niinku katutasolla, no itseasiassa ei tarvi olla edes katutasolla, jos mulla olisi moottoripyörä, mä toisin sen sisälle. Mä toisin sen hissillä sisällä, mä en tiedä, onko se kielletty taloyhtiön säännöissä, mä en tiedä, valittaisiko joku naapuri asiasta, mutta mä toisin sen sisälle, rajallisesti. Jos sinne Bemarinkin saisi ajettu, niin kyllä mä varmaan senkin pistäisin sinne, se on hieno sisustuselementti, mä haluan kattella sitä. Kiitos, Tuive. Kiitos. Goofy ass. Bring it on, mitäs ihmettä Jussi? On verrake voman moment. Kymmenen tykkäystä. Niin me näytetään mun. Joo. Jomman kun mun. Saiks noin 10 tykkäystä? Jos me saadaan 10 tykkäystä, niin näytetään mudat. Firma suljettu hetkellisesti, johtajilla päivälliset, sihteerillä kuukautiset, kirjanpitäjillä elinkautiset. Ei lasketa niitä veroja väärin tai menet vankilaan! Ymmärrätkö? Mä oon jo innostunut, että uusi Chief Key-fakta, mut mä oon nähnyt tän, kun se kävi jo Prismassa. Sielserppu. Oh, ripserkkupoika. Siinä on mersuja. Onks toi yksi konepelti ihan ruosteessa? Kysymys, pyyhkisitkö tällä perseesi? Ehdottomasti. Ehdottomasti, toi on
paras vessapaperi, mitä mä oon ikinä nähnyt. Toi oikein niinku, tois varmaan sais mut käymään enemmän paskalla. Että mä voisin pyyhkiä perseeni Sanna Marinii. Jengi sanoo, et oo badass. Badass! Kato mun jää, sillä oli badass. Badass! Ei kuulin, et oot murre. Murre! Parit tutu frendi, mut te sua tunne. Oo. Jengi sanoo, et oot trap house, nege. Nege! Kunne pari kurdi, yks niissä on fehe. Fehe! Jos oot likan, ei kuulu tää skene. Onko veis? Lähe vaan mene. Onks noilla äijillä jo levytyssopimus? Niinku noilla pitäis olla levytyssopimus rehellisesti, oli kyllä aika fire. Onks noin niinku avaamattomia oluita? Miten no, siis luulis et tommosilla spurkun näköisillä äijillä on niinku tyhjiä kaljatölkkejä ympäri niiden kämpää, mut miten niillä on noin monta täyttä olutta? Laitoin sulle jo DP, miks et vastaa? Jäpä ihan hies. Jäpä ihan hies. Näyttää vähän meitsiltä. Tällä ajalla on movesei. Tällä ajalla on movesei, mitä helvettiä. Ja tuolla naisella myös, koska se ei kaadu. Niinku luulis, että se menis nurin, jos sä teet noi. Mitä vittua? Aamupajari. Oikeesti siis mun ekan lapsen nimen on pakko olla joko aamupajari, aamupilvi, karhuolut, santtuolut. No joo, noi on aika hyviä. Niinku mä en suostu siihen, että sen lapsen nimi on mikään muu kuin noi. Et jos se on tyttö, se on aamupajari tai aamupilvi. Ja jos se on poika, niin se on karhuolut tai santtuolut. Ja nyt kiusataan koulussa. Ole hiljaa. Sitten. Niillä on hauska nimi. Sitten, että niitä kiusataan koulussa. Sitten. Ei se on mun ongelma. DJ Khaled! We the best. Vai mitä se sanoo? Sanooko se we the best? Mä en muista. Se, ainakin se sanoo DJ Khaled! Onko juustopuuro? Ei siellä ole ranskalaisia. Riisiä ja perunoita. Aa, se on riisiä. Puuro riisiä ja ranskan pottuja. Siinä on uusi resepti. Puuro riisiä ja ranskan pottuja. Ja luikauksella. Voi olla, että juusto laitetaan luikauksella joukkoon. Totta kai sinne juusto kuuluu. Ja ketsuppia. Ai etkö itse ikinä tehnyt keitettyjä ranskan perunoita ja riisiä ja juustoa? Ei herran vittu, mikä tuo on? Pilaamassa lomailumatkailun kohdetta, niin näyttää vaarallisilta ja uhanalaisilta. Sen pitää kuolla. Wow. Sinulla ei ole mahdollisuuttakaan, sillä harrastin naruhyppelyä unkarnaissa poikakodissa. Olen siis melkein nyrkkeliä. 3-2-1 nyt kuolen. Siitä sait saatana paska. Kaikkihan tiedän, että porsaseläimien herkkä paikka on heidän kärsänsä. Opin tuon, kun oli metsästämässä hyenoja Marokossa. Mulla on käynyt tolleen täsmälleen samalla tavalla ainakin 3 kertaa, niin sen takia toi on relatable and funny. Liitäntä johdollinen, langaton teknologia kyllä. Mut katso, se voi laittaa johdolla lataamaan. Mutta mun kysymys on se, miksi se on langaton eikä johdoton, koska ei siellä ole lankoja. Ei niitä langoilla laiteta niitä teknisiä asioita kiinni, ne laitetaan johdoilla kiinni. Ehei, sinun täytyy ensin laulaa mansikkalaulu. Mitä tää tarkoittaa? Kuka onks toi Tom Cruise? Mikä Tom tää on? Ja mikä mansikka? Ja mikä mansikkalaulu? Maa, mansikkaa! Anna Tom mulle mansikkaa. Jou. Nauha loppu keske. Jatketaan. Siis mitä? Mitä se sano siinä biisissä? Ai et ketä sen? Chatsi, onks mä Rismalla itellä? Onks mä Rismalla itellä? Mulla seisoo, niin mullakin diudi Markus. Saanko modit, et saa? Oot, on. mä tykkään tosta, noin muijat menee selvästi taaksepäin. Gargel ei oo veris, ei oo veris. No ei vaan oikeesti Garge piti triisomen noidenkaan. Mä tiiän, mulla on insider information. Kun kamera meni kiinni, niin siellä oli bukkake menossa. Ihana Pasi. Pasi puuhailemassa. Pasi ja Pasin puutarhaharrastus. Mä haluun nähdä tommosta.
Rip monke. Rip monke man. Supon agentit meitsin Discord-servon yleisessä. Toi kuulosti siltä, että tuli soossit pöksyy. Rehellisesti taisi tulla soossit pöksyy äijällä. Mitä? Chief Keef fakta numero 359. Chief Keef suojelee lempäälää öisin pahiksilta. Chief Keef... Chief Keef on lempäälän Batman. Tietäjät tietää. Mitä? Chief Keef ajaa itse rakentamallaan satsumalla Valkeakoskelle. Jep, me itse aina näkee sen siellä vetämässä satsumalla. Pitkin poikin ja suojelemassa sitä. Se on sen Batmobile, se satsuma. Oho! Santtu on real shit. En oo pellet pelata, mut kun sieltä tulee Santtu. Minä kun Ibumax potkii sisään. 4, 3, 2, 1! Hyvää uutta vuotta! Äijä. Uutena vuotena, kun vuosi vaihtuu, kuuluu olla niin sekasin, että sä et edes tiedä, mitä vuodet meinaa. Sä et ymmärrä enää mitään todellisuudesta. Mitä se sanoo? Mitä asiaa sillä on? Miksi on niin vihanen? Mulla on niin paljon kysymyksiä. Okei, siis Oulu on ihan itun outo paikka. Siis mä olin Hurhurin kaa kuvaan video. Olin Hurhurilla Oulussa kerran. Kun mä kävelin juna-asemalla, siellä pihalla oli siis epäironisesti joku 38 pakkasta. Silloin oli niin kuin tylin pakkasennätykset mun mielestä. En kyllä muista ihan, oliko tarkalleen 38, mutta mun mielestä yli 30 astetta kuitenkin, että oli siis tosi, tosi kylmä. Niin siellä oli useampi ihminen shortseilla pihalla. Ja mä en niinku pysty ymmärtämään sitä, koska mulla oli kokonaiset housut jalassa. Ja niinku mun iho pisteli, kun siellä oli niin kylmä. Ja sit jotkut veti siellä, mä en pysty ymmärtämään. Luulisin, että ne kuolee hypotermiaan tai jotain, mutta oululaiset build different. Seppo, ei! Siis oikeesti Lego Ismo Ase Supermarketti, se on semmonen niinkun, sen on varmaan jokainen suomalainen nähnyt. Rehellisesti, jos et ole nähnyt Ismon ja Sepon Lego Ase Supermarkettia, niin mä en tiedä mitä sulla on vikana. No niin, rakkaat lapsukaiset, tässä oli nämä meemit tällä kertaa. Tykkää jos tykkäsit, tilaa jos tilatututtaa ja ensi kuun alkupuolella sitten uutta meemivideoa ja näin. Ei meikäläisellä muuta. Tavataan sitten torstai ja perjantain välisenä yönä Zelda Streamissa, jos torstain ja perjantain välinen yö ei ole mennyt jo, kun mä saan tähän mainokset. Hei hei!